kalat tuonne perälle olevista. Näin ne sanoo, että pitää tehdä. Siinä. Anna tuon kuvaata, mitä kerrotaan. En mä oo ihan kaikkia ääniä nauhoittanut. En. Sormi on kuvassa kyllä toistuvasti. Oho! Ai. Se pääsi heilun. Yllättävästi. Varmaan oli tässä loppu. Tämä pitää tulla näin oikein. Toivottavasti on jotta. Tämä on vähän uusi rysä. Uusi rysä ja uusi paikka. Pienemmät vantat on muuten tässä kohdassa. Siellä on kaksi. Siellä on lähi kolme. Made by wife. Eli vaimon käsi allu. Vähän oli hassukis. Saat leikata kyllä oikeesti näitä vitsejä sieltä sitten pois. Nyt Tomi näyttää, miten se yksin tyhjennettä. Minä otin lopputilin ja siirryin tämmöisiin vähän taiteellisempiin hommiin. Tää on ihan kiva homma. Mä voisin jatkossa oikeastaan. No sinä aina niin kovasti puhut siitä, että... Mistä? Kyllä sinä puttua sieltä lukee. Että tuota... että sinä tuota yksin... Niin muuten siitepölly on oikeesti tosi paljon. Allergialääkkeet ottamatta. Niin, että kun sä sitä aina puhut, että sä näitä ihan voisit yksin katella ja... Ottamme nyt ketään tätä tulee. Eka kaavallinen. On täällä ainakin pari. Ei noin pitänyt. Ja minä olen sit sitä mieltä, että mullakin on tässä niinku joku funktio kuitenkin aina mukana. Tässä rysän katonissa joku. On. Niin. Pitäis laittaa toinen naru tähän, kun en nyt jatkuu. Sinä olet tässä henkilöä kokeneet. Kyllä minä sitten taas seuraavalla rysällä kiltisti on taas töissä. Kyllä sillä jotain on. On sillä jotain. Parempi on kuin edellisessä, kun ei ollut yksi. No joo, edellisessä ei ollut kyllä valehtelematta ihan lahnoja ja yksi. Yksi mansi. Niin vähän päin perässä. Tämä ei toimi tällä tavalla täältä, kun mä olen. Tosi nätti päivä. Sitten kun pistäisi. Niillä vaan se biari. Niin. Kato nyt vähän vaihtelua näihin. Aidasta palaan. Nää on kuule semmoset maisemat, että... Tässä pitäis tämä yksi. No niin. Onpa pikkuhaukka. No niin, nyt mä... siis mä haluatko, että mä tuun pitelemään sitä? Tää oli kyllä ihan hyvä kuhaa, tommonen 1,5 kiloa 2.
pussiin jopa. Milloin se voidaan laatia? Hyvä kysymys. Eli se on nyt 5 päivää, niin. Onhan teillä ihan hyvä sylvä. Oli kyllä niin pettynyt olo tuon ekarysen jälkeen, että mä taas lähtin päivänä. Saat laittaa tuohon toiseen. Aivan pieni. Saa vettä. Ai, kohta kyllä varmaan joku pitkä. Hei, miksi sulla ei ole niitä hanskuja? No, kun ne on sillä tosta kiinni. Lahnoja ei tässä ihan muuta. Onks ne täällä? Onks ne täällä? Ootas. Homma on sillä kaikilla. Joko se kuva on vaatis? Täällä on lippas already. Sä kyllä hermostutat minut. Minä? Ouolta tuntuu, kun joku toinen kuvaa sen, että mä en ole. Minusta tää tuntuu hirveän mukavalta. Ei oo minusta elokuvaa tähän. Vielä hitsiä, vielähän meillä hitsiä. Mahtaa ne on muut veneilijät ihmetelle. Yks sais sotella. Että nuo sinun hanskat suojaa. Tuota mä ei tarvita kyllä. Tämä oli siinä ihan ok. Pitää olla tyytyväinen. Ei ole ikinä tässä ollut. Niin siis ryssää ei ole ollut niin, ikinä eikä tällä paikalla. Ja uusi rysää vielä, niin ei tiennyt minkälainen. Hyvin sä sitten sen katoit yksin. Joka ikisessä rysässä on kyllä nämä narun, mutta ihan erilainen. Että ei ole vakiolikoilla mennä. Eikö tämä nyt onnistu yksin näin? Sille kohtuu turvallisesti tästä. Minä pistän live-lähetyksen sulle YouTubeen, niin tulee. Nei. Seurata sitten. Jos puton vaan, niin saatat vaan puton. Olit aika nopea tässä. Paljon meillä on mennyt aikaa? Pikkusta päälle 10 minuuttia. Koko videon kesti? Kyllä. En minä tiedä, onko mä sitten tässä enempi hiastena. Vähän meinaan yksi, että yksi käsi on liian vähän. Ihan tuo sai tälle tosi hyvässä kilissä. Eikö rysää pöytti ja sitten tuota kohti seuraa. Niin. Matka kohti uusia seikkailuja. Se on kiinni. Joskus on käynyt niin kivasti, että on tuotunut avaa tietenkin. Okei. Vähän huono mitään tässä.
musta tuntuu, että mä oon niin hyvä kuva, että ei sun varmaan tarvi kauheasti edes leikata. Ei varmaan. Oh jee. Yeah.